Patsama, Patua, Patuneisuus, Pavali, Pavi, Pavikunta, Pavilainen, Pavilaisuus, Pavilinen, Pavin istuin, Pavin usko, Pavin vali, Pavin valta, padolta, paeta, paha, paha avistamaton, paha enteinen, paha henki, pahainen, paha maineinen, paha maineisuus, pahan hajuinen, pahan ilkinen, pahan kurinen, pahan latuinen, pahan suopa, pahan suopaisuus, pahan tapainen, pahan tekijä, pahan teko, pahastua, paha tuoli, paha tuolinen, pahe, pahellinen, pahellisuus, pahe pesä, paheksua.